Kyllä, kyllä. Meillä on nyt tänään nelipyöräisissä ystävissä viininpunainen Farmari Mercedes-Benz E200 CDI takatuuppari. Aika tämmönen niinku herraskainen auto. Siinä niinku siihen istahtaa, niin on semmoinen olo, että nyt ollaan niinku tehtaanjohtajia tai miten se nyt sitten kuitenkin mieltää, mutta aika helppo siinä on istua, vaikka vähän pidempääkin matkaa ajaisi. Perinteinen, ei niin urheilullinen, tyylikäs, rauhallinen, miellyttävä. Näin mä luonnehtisin tuota autoa. Tähän on kahdet vanteet, kahdet pyörät. Ja mitäs mä nyt sanoisin? Niin, mitäs mä nyt sanoisin? Katsotaan mitä mä nyt sanoisin, kun mä oon siirtynyt digiaikaan, että mä en muista enää näitä asioita, vaan mä katson täältä näitä Mercedes-Benz. 26 500 on pyynti. Tällä on ajettu 140 000 kilsaa, vuosimalli 2011. Ja 136 hevosvoimaa, 7-portainen automaattivaihteisto. Näin. Nyt tuli faktat pöytään. Otetaan pikku turnee tästä ympäri. Mä en tiedä kuinka hyvin tässä videolla näkyy tää väri, mutta tää niin kuin on vähän niin kuin mikä tahansa tumma tommonen tasainen väri, mutta sitten kyllä tää ihan viininpunainen oikeesti on, kun sitä lähempää kattoo. On sähköpenkkiä, nahkapenkkiä. Ja tummennetut sivuikkunat, että jos siellä on vaikka paalirahaa, niin sitten ei satunnainen rosmo huomaa, että mitä siellä kuljetetaan ja rikon lasia, vaan siellä voi esimerkiksi käteistä rahaa paaleittaa kuljettaa. Aika iso paali mahtuu. Sanotaan, että meikäläisen rahoista ei kyllä niin paljon joutu, että tilat loppus kesken. Mutta tietysti jos sitten ajatellaan arkisemmin, että sinne pitää ottaa vaikka 5 hengen perheen 2 viikon matkakamat mukaan, niin ne mahtuu, mutta sitten tarvii jo vähän miettiä, että miten pakataan ja mitä otetaan mukaan. Peräkoukku löytyy, se on jollekin tärkeä. Itse tykkään, että autossa on peräkoukku, se on käytännöllistä. Ja otetaan tästä vielä hyvä kuvakulma tähän loppuun. Mitä mä nyt sanoisin? No niin, ja sitten tähän menee ihan tumpeloneksi. Mä en oo syönyt tänään mitään ja kello 2. Eli tästä Mersusta, autosta, lisää tietoa www.master-car.fi. Ja siellä on muita meidän autoja, käykää kurkkaamassa, tulkaa Vantaalle käymään autoasioita. Se on moro tällä erää.